ruokinta-automaattiasioita taas. Tämmönen tuli pykättyä jokin aika sitten. Itse asiassa 2 kappaleen. Nämä on periaatteessa ihan hyviä ruokinta-automaatteja, näissä on vaan pari ongelmaa. Menee tukkoon, vaikka tuo on aika iso putki tuo sisällä. Ja sitten tästä kumminkin lentää maahan ihan hirveästi edelleen. Tytöt tuivertaa niin paljon, että tuosta maasta löytyy vaikka kuin hirveästi sitä tavaraa. Ja tuolla alhaalla tuosta rehusta tulee semmoista hienojakoista silppua, mitä nuo kanat ei sit oikeastaan halua syödä. Mikä aiheuttaa sen, että sitä hienojakoista aineesta on tää pohja täynnä ja pitää putsata aika usein. Et se ei kelpaa sitten ainakaan näille meidän hienohelmoille nyt tuo kama. Eli tehdäänpä taas 1 automaatti lisää. Ei kun hommoja. Tällä kertaa paikallisesta K-raudasta lukittava pytty. Ihan tommonen peruspytty. Mitäköhän toi korkea? 0,5 metriä. Ja mä teen tähän läpiviennit. Tällä tässä. Pohjasta tsipastaa pätkä pois. Eli idiksellä tää tosta läpi. Ja sit rehua tänne pyttyy, jolloin kanaset pääsee sitten nokkimaan sitä tuolta pytyn pohjalta. Ja jolloin se myös täyttyy itsekseen tässä pikkuhiljaa. Saas nähdä miten äijän käy. Otas nyt kun se tulee noin, niin ei voi tietää vielä. Taide on kesken. Ehkä mä otan täältä vielä vähän pois silleen, että kun kanan nokka tosta kurkistaa, niin se pääsee sitten tonne pohjalle suoraan. Jos tosta vähän tekee kipeän leikkauksen. No niin, sehän meni yllättävän nopeasti pieleen. No mut kumminkin. Nyt on ainakin jälki. Ehkä oikein, ehkä väärä. Ei voi tietää. Melko hyvä. Joo. Ihan kohtuullinen konsepti. Pääsee mimmit nokkiin tonne ihan pohjalle asti nyt. Otti tosta biitin pois. No tuolta pikkasen noita kulmia vielä oikasen tuolta sisäpuolelta, ettei jää teräviä reunoja, mutta aika hyvä tuli. Sitten seuraavaksi toi kiinnityspuoli vaan, ettei tää pyörittäisi ympyrään. Sattu tosta edellisestä projektista jäämään tommonen kierretangon pätkän. Reikäkin tossa valmiina, tohon reikä. Ja josko se jotenkin tolleen laittaisi tällä kertaa. Tää voisi kuumaliimata esimerkiksi. Varmaan pysyisi ihan hyvin. Muitakin vaihtoehtoja on, mutta mulla nyt sattuu olemaan tämmönen käsillä, niin kaikki käytetään. En lähde nyt rautakauppaa perhana vieköön hakemaan mitään ylimääräistä, kun tehdään niillä mitä löytyy. Joku tommonen ehkä. Sehän kävi yllättävän nopeasti. No joo. Vähän viritys se nyt on, mutta niin on tässä talossa kaikki muukin. Ehkä se pätkän kuumaliimaa nyt tarvii kumminkin. Pikkufiksejä, helppo korjata. Tällä työmaalla nyt aika harvoin mittailla, kuten ehkä kuvasta näkyy, mutta tehdään nyt about samalle korkeudelle edes. Hei, nyt mä löysin sen vanhan merkin. Se on tossa.
Joku piilottaa työkaluja. Kukankohan liian? Itse asiassa mä teen tän nyt ilman niitä viisteitä. Täysin. Koska tää 8 senttiä pohjasta, niin kuin siis tää alalaita 8 senttiä pohjasta. Tää menee ihan nokkelasti tää sisällä, siis 4/5 kulmalla. Ei 90, vaan 4/5 kulmalla. Ja se menee ihan nokkelasti tonne just silleen niinku, että pohja näkyy. Ja siitä sitten mahtuu kana kaulansa kanssa sinne. Kokeillaan. Mulla on joku aikaa ja rahaa. Tai ainakin aikaa. Sättäns. Väärinpäin. Vaikeuksia. Tiedättekö, kun välillä vastustaa? Onpa nyt tarkka sovitus. Ai niin joo, kun tästä puuttuu se viiste. Itse asiassa loppujen lopuksi tää mitään liimaa tarvittaa. Syöttöaukko kyllä pysyy täällä. Menemme paikalle, niin ei se kyllä tuu sieltä poiskaan. Joo, ja tästä tuli itse asiassa tästä tokasta tuli nyt aika paljon jykevämpi näin. Ja tämähän pysyy niinku paikallaan itse asiassa ihan ruuvilla. Eli unohtakaa toi sirkkelöinti. Jos tällaista meinaatte touhuta, niin ihan täysin. Ei tarvi. Ihan, se on ihan valmis pala, mikä menee tosi jämäkästi tuohon. Sillä lailla. Koe käyttyy vaille. Siinä.